Suuri unelma on lähempänä kuin koskaan. Edessä Eurooppa, kotina Tampere ja jokainen teistä yhtenä meistä. Tänään saatiin iloisia uutisia. Henrik Haapala, vuoden sopimus Ilveksen kanssa. Ensinnäkin tervetuloa haastatteluun ja onneksi olkoon sopimuksesta. Kiitos paljon, hieno nähdä. Tässä on pitkään jo kannattajat kysellyt sitä, että milloin se Haapala-sopimus tulee, niin mikälainen prosessi tämä on ollut? No ei tässä nyt mitään sillä erikoista, että kyllä meillä niin kuin molemmilla oli halu Ilveksen ja Tillun kanssa jatkaa sopimusta. Ja kyllä meillä oli niin kuin yhteinen sävel koko ajan ja nyt onneksi päästiin sopuun. Tässä ensi kaudelle tulee sellainen muutos, että saat numeron 25 takaisin, niin, kuinka tärkeä juttu se on sulle? No sanotaan, että ei mulle ikinä noin numerot niin kauhean tärkeitä ollut, mutta kyllä, sitä niin kuin, kyllä se silti on aina niin kuin itselle tärkeä. Kyllä se on kiva, että kun silloin saanut, niin kuin, on pelannut sinänsä pitkään, niin on se, niin kuin, sanotaan, että kyllä 5-2 tuntuu vähän oudolta pukea päälle, että kyllä 2-5 on kivempi, mutta on kyllä kiva juttu. Onko muuten mitään tarinaa tuon 2-5 taustalla? No ei ole kyllä, ihan rehellisiä se ollaan, että joskus se vaan mulle lyötiin. Olisiko ollut A-junnuissa ja siitä asti mä oon sillä vetänyt aina kun sen on saanut. Pari kertaa mä oon sen joutunut vaihtamaan, mutta muuten saanut vetää sillä koko ajan. Otetaan kohta kiinni vähän tuosta ensi kauden joukkueesta ja sun fiiliksistä siitä, mutta millainen tämä kesä on ollut? Sä oot ollut joukkueen mukana kuitenkin reenaamassa, niin tässä ennen haastattelua sanoit, että on ollut tosi makeaa, että on moneen vuoteen päässyt reenaamaan joukkueen kanssa, vaan nimenomaan oot ollut sitten jossain muissa ryhmissä. Niin kerro vähän, minkälainen tämä kesä on ollut. No siis joo, 3 viikkoa tuossa niin kuin jätkäkin kerkesi reenaan, niin mäkin siinä olin. Ja niin kuin sanoin, niin raskas rypistys, näpi pisti kyllä. Joo, ja se make mene kyllä koville siinä, mutta oli kyllä kiva. Että kyllä se niin kuin porukalla kivempi on reenata ja jätkien kanssa, niin saa niin kuin yhteishenkeä. Että sitten sen jälkeen nyt, ollaanko mennyt 3 vai 4 viikkoa oltu yksikseen, että sekin on toisaalta ihan kiva, että saa niinku vähän lomaa ja vähän rytmittää omaa reenaamista, mutta kyllä oli, niin kuin sanoin, kyllä oli hauskaa ja toi kyllä hyvin huulille pari kertaa. Oletko parhaassa formissa kuin koskaan aikaisemmin, kun kausi lähtee? No en tiedä, mutta on ainakin paremmassa kuin siinä, kun tuli reenaan, voin sanoa, ja paljon. Joo. Ensi kauden joukkue, tässä on tullut aika paljon vahvistuksia, mutta toisaalta myöskin aika paljon jatkaa viime kaudelta tuttuja pelaajia. Niin minkälainen sellainen yleiskuva sulla tässä kohtaa on tuosta ensi kauden joukkueesta? No siis tosi hyvä, että sanotaan niin kuin, ei mullakaan ole kuin viime kauden lopulta sillä niin kuin jätkistä, että kiva oli tuossa 3 viikkoa reenatakin, sen sai äijistä ihan uutta ulottuvuutta, mutta sitten tullut paljon uusia ja paljon ketä mä en ole itse niin kuin ikinä tavannut tai vielä nähnyt ollenkaan, että on kyllä mielenkiintoinen joukkue tulossa. Niin tietysti Ilves lähtee varmasti taistelemaan ihan sieltä mestaruudesta ja en tiedä, oletteko vielä päässyt keskustelemaan siitä, että mitkä ne tavoitteet on, mutta kaikki ainakin viittaa siihen, että mahdollisimman ylös halutaan. Niin mikä sun tavoite on ensi kaudeksi? No siis sanotaan, että kyllä niin kuin tähän asti kun on pelannut, niin kyllä ne rupeaa olemaan niin kuin enemmän joukkuetavoitteita, mitä itsellä. Ja totta kai niin kuin pelata mahdollisimman hyvin ja pärjätä mahdollisimman hyvin on se isoin tavoite, mutta sanotaan, että varmaan tuossa niin kuin ennen kautta ruvetaan tekemään tavoitteita ja se on kumminkin niin kuin päivä kerrallaan. Se on pienistä asioista koostuu tuommoinen iso kausi, että ei kauheasti kannata vielä niin kuin etukäteen miettiä, mutta niin kuin sanotaan, että nyt on semmoinen porukka ja semmoinen koko tiimi Ilves kasvanut niin kuin tähän joukkueenkin ympärille, että varmasti on mahdollisuus taistella ihan mistä vaan. Tässä kun mietitään sua pelaajana, niin ylivoima on semmoinen asia, mikä nousee varmaan ainakin ensimmäisenä itselle mieleen, että siihen tulee paljon nyt lisää taas ensi kaudelle, niin kerro vähän, mikä se sun niin kuin pointti tai tavoite on ensi kaudelle. Onko sulla jotain pistetavoitteita esimerkiksi, koska se ylivoimahan on kuitenkin se, missä pitää tehoja tulla. Niin, siis totta kai sitä nyt on niin kuin varsinkin viime vuosina tottunut niin kuin enemmän pelaa nyt ylivoimaa 5-15, mutta sanotaan niin kuin itselle viime kauden jälkeen tuli tosi hyvä fiilis, kun sai tässä olla ja muuten ei pelannut peliäkään, niin varmaan sillä, että saada semmoinen hyvä ehjäkausi. Mä uskon kyllä, että on semmoisia jätkiä saa ympärille tästä, että on niin kuin mahdollisuus pelatakin hyvä kausi. Mutta en mä ikinä oikein mitään tuommoisia pistetavoitteita ja tuommoisia. Enemmän niin kuin, kun vaikka viime kaudella näkin, kun joukkue pärjää, niin kaikki yksilökin nousee esiin sieltä. Et se on kliseen kuulonen, mä tiedän sen, mutta niin kuin, kyllä se vaan niin menee. Kyllä kumminkin se hauskuus ja semmoinen niin joukkueena meneminen, niin se on iso homma kumminkin jääkiekossa. Leveä on rosteri, mutta paljon myöskin pelejä. Juu. Siellä on CHL tulossa ja
Ja sitten tietysti liigakausi on pitkä, niin varmaan peliaikaa on myöskin jakautumassa, mutta myös tulossa runsaasti hyville pelaajille. Niin mitkä sun odotukset on tuosta pelimäärästä? No joo, sanotaan, että ei niin kuin sitä puhutaan, että niitä on paljon niitä pelejä, mutta kyllä mä sanon, että meilläkin jätkät on tottunut pelaamaan paljon pelejä. Ja mun mielestä viime kausi näytti sen, just varsinkin playoffi, kun oli koronaa ja oli vähän pientä vaivaa, vähän isompaa vaivaa. Että kyllä se vaan pitää olla leveä se rosteri, jos haluaa oikeasti pärjätä, että muuten saa käydä tosi hyvä säkä. Että mä sanon, että me ollaan niin kuin tosi hyvässä tilanteessa sen suhteen, että meillä on paljon pelaajia ja saadaan kilpailua reeneihin ja varmasti se puskee eteenpäin ihan jokaista jätkää. En mä näe sitä oikeastaan mitenkään niin kuin huonona asiana, että meillä on paljon jätkiä. Et niin kuin sanoit, niin pelejä on paljon ja kaikki saa ihan varmasti pelata, että ei siitä jää kiinni. Tampere Cup on luvassa jo elokuussa tuossa ja sitten CHL alkaa myöskin siellä lopulla. Niin tässä ei ole enää pitkä aika siihen, niin miten sä hyödynnät tämän viimeiset kesän rypistykset vai meikko lomaita? No ei, kyllä varmaan lomailut on lomailta täältä kesältä, mutta niin kuin, nyt kun sai nämä hommat tehtyä, niin on helpompi ruveta tähtää niin kuin peleihin ja sillä, että nyt varmaan rupeaa itsekin käymään jäällä ja tuollain pistää sillä jääkuntoon itsensä, että ei tarvitse enää vaan tuo ulkona juosta, mutta ei nyt kauheasti muutoksia, että niin kuin sanoit, ja mäkin, että tämä on pitkä kausi, että ei tässä vielä niin kuin kauheita ressiä kannata ottaa noista peleistä. Viime kauden lopuksi sanoit jossain haastattelussa, että vielä ei oltu valmiita. Mitkä on askelmerkit tuleva? No, sanotaan, että toivottavasti tänä vuonna ollaan, mutta kaikki on niin kuin sanoin, että Ilves on tehnyt tosi hyvän työn joukkueen ja muutenkin organisaation niin kuin kautta, että niin kuin menestyminen on mahdollista tänä vuonna. Et en sano, että ei viime vuonna ollut sama tilanne, mutta tosi paljon loukkaantumisia ja ehkä nyt meillä on vielä leveämpi rosteri, että meillä on niin kuin jätkiä sitten. Et kyllä kaikki. Mä sanoin, että kaikki on mahdollista, kun vaan asiat loksottaa kohdalla. Että se on pitkä taival ja tosi pitkät playoffit ja se on vaikea homma, mutta sanotaan, että kyllä me ollaan valmiita siihen varmasti. Kiitos Henkka. Kiitos. Kiva, kun jatkat. Kiitos. Teille, jotka haluatte, että elämys tuntuu. Kaikilla aisteilla, suurilla tunteilla. Jokaisessa hetkessä, alusta loppuun saakka. Tule ja ole osa meitä.